Tässä on kapoidea tähän putkislide-soittimeen. Normaalistihan kapo tulee päältä päin, puristaa kielet otelautaa tai nauhoja vasten. Ja tässä on tämmöinen rosteritanko, joka on taivutettu ja sitten se kohottaa noita kieliä. Tämä on vasta tässä niinkö suunnitteluvaiheessa, täytyy vetää kierteet noihin päihin ja sitten laittaa siihen säätöruuvi, niin sitten voi tuota korkeutta säätää sopivaksi halutuksi. Mutta nyt testiä vähän. Uutta biisiäkin samalla voi harjoitella. Me and Bobby McKee. Ilman sanoja. Hello.